Herttakuningattaren tarina. Tervehdys, muukalainen. Voinko kuiskata sinulle salaisuuden? Me, esh, kiu, reata. Aivan, kuulit oikein. Olen herttakuningatar ja tämä on tarinani, kanssakulkijani. Kauan sitten 4 maata maailmassa elelivät sopusoinnussa keskenään. Pata, joka edustaa miekkaa, hertta, joka edustaa maljaa, ruutu, joka edustaa timantteja ja kolikoita, sekä risti, joka edustaa sauvaa tai nuijaa. Mutta sitten kaikki muuttui, kun nämä 3 muuta maata hyökkäsivät yhdessä herttavaltakuntaa vastaan. Patakuningas surmasi miekallaan lävistäen minun mieheni, herttakuninkaan sydämen, ja minä lähdin yhdessä herttakympin, 10 uskollisimman hovipalvelijani sekä herttajätkän kanssa pakoon. Takaajat saavuttivat kuitenkin meitä. En koskaan unohda sitä, kuinka katsoessani taaksepäin näin herttajätkän palvelijoitteni kanssa jäävän pidättelemään takaa-ajajia niin, että minä yksin onnistuin ratsastamaan vainojieni ulottumattomiin. Nyt olen ypöyksin maanpaossa, ja kuten näet, olen vaihtanut kuninkaalliset vaatteeni pois ja jopa ottanut Ruutumaan merkin otsaani kätkeytyäkseni joukkoon. Ruutumaan valta onkin vahvistunut valtavasti. Ruutuviihdettä riittää ja raha sekä mainosten täyttämä kaupallisuus rehottaa. Rahasta puhutaan ja riidellään paljon kuin nuijatappelussa, etenkin mielihaluja täynnä olevan ristimaan keskuudessa. Muutenkin siellä on paljon kaikenlaisia ristiriitoja ja välirikkoja tätä nykyä. Näetkö, kuinka taivalta sataa tuhkaa näin auringonlaskun edellä? Patamaa oli hyökännyt tänne. Heidän lentäjä-ässänsä pommittivat ja polttivat kaiken maan tasalle. Patavaltiaat eivät enää ymmärrä miekan tarkoitusta. Sen tehtävä on suojella, ei hyökätä. Näin kuoli rakkaus ja sydämeni on särkynyt. Muistan nuoruudestani, kun olin vielä herttaprinsessa, kuinka opiskelin rakkaudesta viisasten kirjoista. Muistan lukeneeni tämän. Jos joku tarjoaisi talot ja tavarat rakkauden hinnaksi, hän saisi vain toisten pilkan. Nyt minusta tuntuu, että Ruutu- ja Ristimaassa asia on päinvastoin. Tunnen itseni ihan jokeriksi, narriksi tätä nykyä. Minä olen enää vain pelkkä vitsi maailman asukkaille, hylätty, halveksittu, ihmissydänten valtaistuimelta syösty. Luin myös Kaukoidän viisautta. Elävä ihminen on pehmeä ja taipuisa, kuollut, kova ja kankea. Elossa ruoho ja puu ovat pehmeitä ja notkeita, kuolleina hauraita ja kuivia. Sen vuoksi kovuus ja kankeus ovat kuoleman kaltaisia, pehmeys ja notkeus ovat elämän kaltaisia. Siksi voimakas sotajoukko tuhotaan, vahva puu kaadetaan. Voimakkuus ja suuruus pysyvät alhaalla, pehmeys ja notkeus pysyvät ylhäällä. Kutsutaanhan englanninkin kielessä herrasmiestä sanalla gentleman, mikä tarkoittaa hellää ja pehmeää miestä. Parempi ilmaus herrasmiehelle siis olisikin helläsmies. Samoin pitäisin teidän armonne ilmausta parempana tervehdyksenä kaikille kuninkaallisille ja kenelle tahansa johtajalle kuin teidän korkeutenne tai teidän majesteettinne, jotka ilmaisevat vain valta- ja mahtiasemaa. Teidän armonne muistuttaisi kantajansa siitä, että vallan lisäksi hallitsijoilla tulisi olla armeliaampi ja pehmeämpi puoli. Tästä kaikesta minä tiedänkin, että koittaa vielä aika, jolloin nousen takaisin valtaistuimelleni, koska kovuudella ei pitkälle pötkitä. Patakuningas, kuningatar ja jätkä luottavat tällä hetkellä aseiden voimaan, vaikka yritin aikaisempien valtiovierailujen aikana varoittaa heitä siitä. Mutta heidän nurjat sydämensä ovat mustia kuin öljy, ja he väheksyivät mielipidettäni. Vain tulta ja tuhkaa siitä on seurannut. Herttakansani eloon jääneet hajaantuivat valtakuntani kaaduttua eri puolille maailmaa ja joutuivat laillani sulautumaan 3 muun maani joukkoon. Olen etsinyt heitä jo pitkään, jotta he voisivat lopulta tukea minua nousemaan takaisin valtaistuimelleni. Annapa kun kerron sinulle toisen salaisuuden. Herttamaata edustaa sydämen maljan vertauskuva. Se on papiston symboli.
Minä olen rakkauden ja lempeyden ylipapitor sydänten katedraalissa, jossa täytän vieraitteni maljat yli reunojen rakkauden viinillä. Mistä tunnen omani? Kuuletko tämän sydämeni kammiosta lähtevän laulun? Jos kuulet sen ja minä kuulen sen kaikuvan sinun sydämestäsi takaisin minulle, olet minun, olet aina ollut minun.